Tällä videolla selviää, miten meidän junamatka taas menee. Ja nyt tunnariin! Tervetuloa! Tämä on Vennin kanava. Moi, mä oon Venni, 8 vuotta ja mä oon ekaluokalla. Ja nyt me ollaan menossa siis Helsinkiin taas kerran junalla. Kiinni ja seuraa, niin mä näytän sulle sen. Voisi olla se, olla se, olla se, joka ytyisi kotiin. Ei talvella. Ei talvella. Kohta ollaan perillä. Nyt ollaan Keravalla. Pian kuinka monen minuutin päästä. Mä en tiedä minuuteista. Ja sit mun eno Ilkka tulee hakee. Jee. No niin, ollaan Tikkurilassa. Näille tulikin kunnon häslinki, kun Venni oli sillä, että nyt pitää päästä vessaan. Ootas, mihinkä me mennään? Mennäänkö tonne? Sitten me lähdettiin menee sinne junan vessaan, niin matkalla Tikkurila. Kauhealla kiireellä vaatteet, takas sinne hyppiin ja vaatteet niskaan ja pakattiin tavarat ja ehdittiin ulos junasta. En mä tajunnut, että kello oli niin paljon. Mun pitää vähän harjoitella noita tapoja. Käytöstapoja ja äitikin pitää harjoitella sitä, että ei mene hermo. Mä laitan kahta ilmaan. Täällä tuulee. Me ollaan nyt täällä Tikkurilassa. Kiva nähdä, moi! Moi! No tervepä terve! Minun nimeni on Aatos ja olen Pelle. Minun nimeni on Venni ja olen opettajatähti. Oi, mahtavaa! Minä olen Selva. Okei. Minulla vähän roikkuu tommonen naru nenästä. Onko se räkää? No se on vähän niinku räkä, mutta ei sinne päinkään. Se on nimittäin naru, joka pitää minun nenäni tuossa paikallaan. Tuossa jo mainitsinkin, että olen kuin Michael Jackson, eli minulla vähän tuo nenä aina tipahtaa, mutta sitten minun nenäni kiristetään. Se on erillistoimenpide, joka täytyy tehdä aika ajoin. Muuten, No mitä? minä olen myös Pikku Kakkosessa. Oo, se on varmaan ollut aika kiva. Nyt me viedään lahjat. Tässä on itse asiassa juurikin sinulle lahja. Ole hyvä, mene olohuoneeseen. Oho. Sitten tossa on äitskälle ja tässä on itskälle. Iltava! Papu! Onpa ihanaa! Mä tiedän! Nyt mä tultiin vähän ulkoilemaan, on aivan ihana sää. Aurinko paistaa. Hyvä kysymys. Minun nenäni on paneutunut pahasti, niin siksi se on noin punainen. No minulla on aina hymy huulilla, mutta vain 2 hammasta. Me levätään, koska minä äsken rauhasin. No et sä oo pahasti räyhännyt. Täällä on oikein mukavaa. Välillä menee vähän hermo, mutta se on semmoista. Mutta nyt Ilkka tekee meille pizzaa ja pidetään kiva ilta. Niin pidetään. Ja kuvataanko vielä toinen video sitten huomiseksi? Joo. Joo. Ja mitkä se on sitten ne viimeiset kuuluiset sanat? Tilatkaa mun kanava ja jättää video ja peukuttakaa ja sitten ja jättää video. Hei hei! Moikka!